Moikka! Eli nyt mä tein vihdoinkin sitä postausta siitä tästä meidän kämpästä. Ja me ollaan kohta pian muuttamassa, että 3 viikon päästä olisi sitten jo uusi kämppä. Ja tietenkin voidaan sitten tehdä siitä sitten videoa ja näin poispäin. Mutta teen nyt tämän kuitenkin ennen kuin tästä muutamme pois. Eli nyt mä oon eteisessä. Ja edessä on keittiö. Ja kun kävellään tähän varsinaiseen eteiseen, niin tossa on meidän entisestä asunnosta noin yöpöydät, mitkä on nyt sitten muka lipastona tossa. Ihan fiksu. Saa jotain säilytettyä niissäkin. Sitten tää meidän maailman pienin WC, mikä on oikeasti niin pieni, että sinne ei mahu isokokoinen mies suurin piirtein istumaan, mutta siinä uudessa kämpässä on sitten silleen fiksusti, että siinä on sitten noi vessa ja kylpyhuone samassa, niin ei tule mitään turhaa tilaa vietyä sitten, varsinkaan näin pienessä kämpässä, kun on 2 ja 1 kyse. Sitten tässä on kylppäri. Tuossa on noin mun hajuvedet tolle nätisti aseteltuna ja sitten peiliä ja pesuallasta ja sitten tätä tornia, mikähän ei tietenkään sisällä yhtään mitään minulle kuuluvaa. Ja sitten mennään olkkariin. Olkkarin nurkassa on vielä meidän matkalaukut, mitkä sisältää meidän talvivaatteita, mutta meillä on jaksettu niitä viedä kellariin. Ja tässä on meidän alkovi, mikä on mun mielestä kivan näköinen. Mä tykkään hirveästi tosta. Ja sitten meidän sohva, missä on toi uusi tyyny. Kävin muuten eilen kattelemassa myös tällaista tummansinistä vastaavaa, mutta niinku 1 tähdellä. Mutta ei löytynyt mistään alennuksesta, niin en raaskinut ostaa. Ehkä sitten talvialennusmyynneistä. Ja tässä on meidän pöytää ja tuoleja. Kuten näette, se on J-nurkkaus, koska siellä on noin kuulokkeet. Ne on niin kauhean tärkeät. Ja toi on roskis. Älkää välittäkö siitä. Mä oon siivonnut, että mä kehtaan kuvata tätä teille, kun tää ei ollut mikään kauhean siisti tän meidän kuukauden poissaolon jälkeen. Ja siinä siis olikin. Tässä pääsee niinku periaatteessa ympäri, että jos haluaa lenkeillä, niin voi juosta tästä näin ihan vapaasti. Mutta sellainen se oli. Nyt takas tänne eteiseen, eli että uutta videoa sitten tietenkin sieltä uudesta kämpästä, mutta että tällaista nyt. Mutta että kivaa päivää teille kaikille ja palaillaan taas. Moikka!